mulle löydetty tukihenkilö kautta vapaa-ajan henkilö? Kyllä on. Kyllä on. Ja onko se mies vai nainen? No, nainen. Kyllä, hän on nainen. Ja hän on innokas haluamaan tehdä tätä työtä mun kanssa. Ja joo, mäkin on innokas haluamaan keikkoilla ja niin poispäin. Joo, eli joo, mulle on löytynyt tukihenkilö ja toivottavasti tästä tulee ja kivaa. Ja ensi tapaaminen hänen kanssaan ensi viikon perjantaina mun tykönä. Eli mä en pääse torstaina lähtemään täältä tonne äititykö. Eiku. Kyllä mä muuten pääsen. Et. Mä pääsen äidin kanssa tänne takaisin, jos mä haluan. No, pakko tullakin, kun mä haluan nähdä, millainen henkilö se on. Näin on. Jee, kivaa! Vihto ja viimein löydettiin se tukihenkilö. Näin on. Sanaa. Voi olla, että mä pääsen mun lempparibändin keikalle. Eli Merdan keikalle, josta mä oon aina unelmoinut. Joo. Näin on. On se kiva, että mulle löydettiin siis on se kiva, että mulle löydettiin tommonen vapaa-ajan henkilö, joka tykkää tehdä samoja asioita kuin minä. Joo. Näin on. Jee, näemme. Eka kertaa hänen kanssaan 16. päivä tätä kuukautta. Joo. Näin on. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä ja se on sitten varmaan tässä näin ja nähdään seuraavalla videolla. Heippa! Tilaa kanava helmikuun kunniaksi. Ei se maksa mitään.
se on täysin ilmaista ja hyvää helmikuuta kaikille. Tilaa kanava. Ei, et mene mitään. Tilaa kanava. Joo.